Miksi tämä sukupuolineutraalin avioliittolain kumoaminen on sinulle niin tärkeää, että lähdet keräämään nimiä aloitteeseen? Tämä on tärkeä lasten kannalta. Hempsen pempsen. Lasten etu pitäisi aina tämmöisessä asiassa laittaa etusijalle. Eli... Hempsen että lapsella pitää olla oikeus isään ja äitiin. Niin miten, mitä ajattelet tästä? Hempsen pempsen. Vanhemmuuteen kuuluu isä ja äiti. Sehän on nyt sillä lailla kuitenkin, Jukka, että maailma kehittyy. Olen eri mieltä Jukka sinun kanssa ja siitä, että mitä vanhemmuus on. Vaan miehen ja naisen välinen avioliitto voi tarjota lapselle isän ja äidin. Hempsen pempsen. Mikä lain tulee edistää semmoisia asioita yhteiskunnassa, mitkä toimii lapsen ja yhteiskunnan parhaaksi. Hempsen pempsen. Saattaa loukata nyt näitä vanhempia sitä heidän valinnastaan. Kyllä, nyt onhan mä sanon Jukka, että hempsen pempsen. Lapsi ihan oikeasti kysyy sitä, että missä on mun isä. Hempsen pempsen. Tämä on ollut perhe jossa on isä ja äiti, josta syntyy seuraava sukupolvi. Hempsen Silloin sä väität, että mies ei voi tarjota lapselle mitään sellaista, mitä kaksi naista voi tarjota. Hempsen pempsen. Tämä nykyään voimassa oleva laki on tasa-arvoinen. Tämä tasa-arvokeskustelu kannattaa nyt jättää pois tästä, koska... Hempsen pempsen. Kiitos keskustelusta. Kiitos. Keskustella pitää.